No niin. Eli tervetuloa vaan kaikille jälleen TFN pariin. Ja heti alkaa tuolla treidaus, että haluaako joku myydä jotain. Joo. No. Joten tämä on ilmiselvästi, voi nyt jo sanoa, että tämä on Valve-servu. Kyllä tämä taitaa olla Valve-servu. Kyllä tämä on Valve-servu, en nyt jaksanut etsiä mitään sen tarkemmin. Joo. Väistäpäs vähän sen. Ja ei varmaan liian tarvitse suurimpia esittelyjä, ketkä pelaa. Joo, en ainakaan minä, ja et ainakaan sinä. Onko tuos paljon? Joo. Vai pitäisikö sanoa, että täällä ollaan me? No. Jälleen kerran. Joo, me. Kato kolme ensimmäistä tappoa, no niin. Voi voi voi. Oliko tuossa juuris? Pyh. Oi voi voi, minuahan ammutaan. Kekä sinua ampuu? No tuo scoutti. No voi voi. Joka vain jostain tuli. Olen tiennyt joskus kai maininnutkin, että scoutit on ihan kusipäitä. En tiedä, oletko videolla maininnut. Nyt ainakin kaikki. No, nyt ainakin olen. Oman kannanottosi tähän asiaan. Joo. Tuossa on spy! Tuo medic kuolee medic? Juurikin nyt. Tuo medic, mikä tuolla äsken oli. No, tää on ihan tyhmä peli. 1/5 nyt loppu. Joo. Milläpä sä pelaat? Pyrolla. Oikeastaan, ota scoutti. Ruvetaan vaan ärsyttämään kaikkia. Okei. Okay. Mitäköhän se tilä voisi pelata? Nukkumatti ihan vaan koska pallo. No joo. Mä pelaan setillä atomisoi ja limulataus ja napsatomisku. Pystyy hyppimään kaikkien ympärillä sitten. On silleen, miksi sinä hypit päällä? Ihme jäätyminen tuli, kun heitin pallon. Ootko sä tuossa? Olen. Hakkaa tuota... Hakkaa, minulla on yksi en HP, minulla on yksi HP, ei edes kuumata. Oi voi voi, toi saa muuten just helattakaasin. Oi voi, mulla on 21 HP, äkkiä karkuun. Missä se puutis on? Puutis ei sinua nyt paljon auta. Täällä on... Ei niin, ja sitten kun täällä on vielä spy. Niin. Nyt kato, hei. Ei, typerä engineer, tuhoa se tyhjentäjä. Kiitos. Kato, mä lähden nyt. Nyt pitää mennä. Nyt pitää mennä. Oletko sinä heavy meidän heavy? Hui hui hui, kun tämä lakaa. Kato ihmisiä. Granaatteja. Lähden kauemmas, täällä meno on tasaisempaa. Haha, tuo skoutti kuoli. Oi voi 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 voi, nyt tulee kyllä stikipomppeja. Vois vaan sputroilla täällä viimeisellä komentopisteellä. Voi vaan tolleen sputroilla. No kun jos mä tulen sinne, niin mun FPS tippuu heti. Oho! Miten mä oon huomannut tota scouttia, kun siis demoa? Toi sentri muuten räjähtää kohta. Niin räjähtää. Niin räjähdän minäkin. Mulla on taas 3 HP:ta. Jännä miten... mini sentri. Jännä mitenkä hyvin äkkiä sitä HP:ta menettää. Kato moro! Tuo pyro on muuten ihan varmasti spy. Oi voi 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 voi, nyt on Gritty Soldier.
Ei, mikä hito... No. Otus. Ei kuumottanut. Tää ärsytys varmaan toimisi aika paljon paremmin, jos me vaan päästäis noiden ihmisten taakse jopa. Nyt mä vaan ammun noita. Enpäs ammukkaan. Joku tappoi minisentrin. Kuinka se kehtaa? Kuolema hänelle. Ja minulle. Voisiko tässä vaiheessa myös todeta, että oikein hyvää kesää kaikille, että meillä alkoi nyt kesäloma. Joo, eli... Joillakin se nyt on, no joo, tämä on kuvattu... Mikäs päivä tänään on? 28. päivä. Tänään on keskiviikko. Ja... Minulla on työpäivä. Joo. Mutta meillä siis niinku lukiosta alkoi kesäloma. Kyllä. En minä uskalla tuonne mennä, siellä on varmasti ihmisiä. Oikeastaan ei täällä kovin paljon ole ketään, kun pääset tänne... Tuossa on sniperi. Tänne taakse. Ai se kuoli. Alko tuossa... Varmaan siinä sitten on. No ainakin spy täällä on. Hei, tulee spylla tänne... tyyppien taakse. Wait a second. Ruvetaan backstabbäämään. No, minkäs setin ottaisin? Kannattaa käyttää viitta etikarjaa, niin voi vaan kämppiä täällä. Joo, niin se totta kai. Okei, nyt lähtee medic. Nyt lähtee medic. Tuo ihan hyvä. Joo, tällä setillä mennään. Medic! Pysy paikallasi! Haista medic! Verhoudu! Ei ratea! Onneksi ei tule sydänkohtaista. Älä sinä sniperi. Hei Demo, voitko mennä pois tieltä? Ei se kyllä oikein nyt viitti. Hui! Niin joo, mä voisin pistää vaikka tän puvunkin päälle. Saattaa olla vähän epäilyttävää, jos mä vaan juoksisin täällä ihmisten käskellä silleen joo. Ei kai. Hui, helvetti! Kuoletsi... noi! Älä perkele, Scotti, tule tänne! Nyt kuuluu kymysys, että mitenkä toi Scout ei nähnyt mua, kun mä ammuin sen takana sniperiä selkään. Jaa, se on aika hyvä kysymys, mutta... Joo. Se ei vaan ymmärtänyt. Hei. No niin, totta kai ne sai lisäaikaa. No huiju saatana! Oi voi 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 voi, tämä ei ole hyvä, tämä ei ole hyvä! Mene pois! No keitä 35 siellä HP. Nyt kuka oikein on? No täällä hakkaa minua sniperi ja scoutti. Ja mulla on enää 35 HP:tä. No voi voi. Poistit täällä on muuten HP. Toivottavasti kukaan ei huomannut, että mä nyt tosta otin nuo HP:t. Silmään. Ne ei varmaan enää spawnaa tästä, joten... Tuskinpa kai. No mä tulen sitten... En minä tiedä. Tuleeks ne nyt tästä kohtaa pihalle? Siinä on heavy! Noni, nyt! Mistä tuo stikipomppi tuohon tuli? Haluatko sä oikeesti tietää? No en välttämättä. Mutta hei, nyt kun mä vielä muistan, niin väitelläänkö me siitä aiheesta, että kesä vs talvi?
Joo, talvi on paras 2.3. Mä voin sanoa jo, että mä olen keksinyt tähän ihan parhaan väitteen, millä mä voitan. No niin, se on varmaan joku naiset, ja sitten mä sanoin, että joo, ei voi väittää. No nimenomaan, että kesällä on vähän pukeisia naisia. No niin, no mitä mä voin sanoa tota vastaan, että se on kyllä totta. Niin. Se on kesässä se hyvä, mitä talvessa ei ole. No niin, no. Nyt ne tulee! Joidenkin mielessä turkikset on aika seksejä. Voihan ne ollakin, mutta kesällä on sitä kuuluisaa paljasta pintaa. No joo. Kekäpä ei siitä Se on kyllä hyvä kymysys. Kato, terve vaan teillekin! No hui saatana. Tuo sniperi. Minun tappo! No hyvä sanoa, että jumalauta. Minun tappo, kun pysyt paikallas. No mä olin äsken puukottamassa tota sniperiä. Ai sinähän sinä ootkin. Minä? Nyt muuten tuo medi kuolee. Joo. Perkele! Ohi meni! Ja minun puukko suli! Ehkä pitäisi ottaa joku muu kuin jääpuikko. Oletko sinä tuossa? Ei, se oli no en enää. Daddy fun. No mä otan jonkun toisen veitsen, tuo sulaa. Dreadlocki! Mitä ei? No niin, ei mitään. Nopeammin. No niin. Nyt. Oi saatana. Pyro ei enää päästä ei, edes ei, pyro ei. Ulos. Mene pyro pois. Niin. Eikö se ookin kiva, kun ne vaan tulee kohti? No hui perkele! Missäpä päin maailmaa sä olet? Mä olen tulossa tänne. Täällä on Heavy ja Sniperi meidän puolelta. Ja tässä on Sentry. Ja Pyro, joka kuoli. Mä varmaan kohta dominoin tota yhtä tyyppiä. Perhana! Mistä tuo scoutti tuohon tuli? Ajattelin, että tossa on... mikä tämä? Medic Heavy ja vielä toinenkin Heavy. Puukotan ne kaikki, et kukaan ei huomaa. Sitten en ole edes huomannut, että takaa tuli scoutti. Joskus vaan käy sillä lailla. No. Kuoliko toi? Luultavasti mitä Medic, hiilaa minua! En sano mitään. Helvetin kämppäri skootti. Ja sinne meni tuo yksi. Okei, nyt sitten sitä dominointia. Hei. No? Ihan kohta tulee dominointia. Tuosta minä en muuten mene, siellä on joku seetanan kämppäiskootti. Puukota kaikki, mutta älä sitten kuitenkaan. Koska meni sen. Shit! Nehän valtaa sen. Nyt... Mitä on tämä? Joo, en tiedä, mutta mulla ei nyt oo hyvää tuuri näitten ihmisten kanssa. Koska sulla olis. Aina kun mä saan jonkun... No se on kyllä totta. Mutta että aina kun mä saan jonkun puukotet, niin aina jostakin tulee joku äijä. Niin en tykkää siitä, että taas tuo pyro on tuossa. Ehkä mä otan jonkun muun kuin spain nyt. Joo, mä menen ihmisten taakse. Naapuja ei oikein kerennytkään. Kuolin jostain syystä. En kerennyt itekään. Is you dead? Nope. En vielä ainakaan. Okay. Eikö ne oikeesti huomannu mua? En mä jaksa se kotiin. Ei, ne ei huomannu mua. Ei, mitä se kysyy. Mä annan sulle Gritskrieg Uberin. Siitä vaan. Jos välttämättä haluat antaa Medicille Uberin. Haluan oikeestaan. Kato, mennään kaksistaan sinne silleen hienosti. Joo.
Joo. Ainoastaan me kaksi mennään Uberin kanssa. Tosta tulikin mieleen, että mulla ei muuten ole vielä sitä yhtä saavutusta, että... Jotain. Hyvä, kun sä vaan juokset mun ympärillä siinä. Bad Vander. No. Ei kiitos, me just tultiin tänne. Hei, nyt medic partia, ainoastaan tätä taunttia. Kumpi antaa ensin Uberi? Ei oo varmaan väliä. No tulee. No lähdeks mä menen? Gimme se tulee, Uber! Uber hevi. Tää? Gimme se Uber! Okei. Noni. Noni. Anna. Ootas. Noni. Valmiina. Jätkä palaa. Hei, mihin sä menet? En mä oikein tiedä itekään. Missä sä oot? Mä annan sulle Uberi. Ah, tossa. Noni, mene. Joo. Noni. Ihmiset loppu kesken. Varmaan se mun takana on pyro. Hii! Perkele! Ammu sillä ruiskuaseella. Älä ammu. Juiste. Ei hitto, sille jäi oikeesti varmaan joku 10 HP:ta enää. No se oli kuitenkin nyt parempi kuin me. Voi voi. No joo. No se oli aika lähellä. Another successful procedure. Käytän äijäpatsasta. Pelin miehisintä asetta. Mutta sittenhän sieltä tulikin totta kai spy. Villis py. Juurikin se. No ota nyt pyro vähän HP:ta, niin, ei, niin on hyvää mieli. Ei ole. Eikö edes vähän? Oikeastaan ei. Mikä siinä on? Vihollinen! Miksi sinä et kuole? Kuka? Tuo otus. Otus. Se vaan tuli ja sitten mä kuolin. Otus tulee, sitten tulee kuolema. Joo. Joo, mä en ymmärrä mitä. Mutta täällä on muuten sentri nyt kyllä jossain. Oh my god, sillä on plögistynä. Mitä helkkariaa? Se on kriittinen fogistonaattori tuolla. Ei minisentri! Pahin vihollisen minisen. Mini vitun sentri. Juurikin se. Täällä ei oo ketään tyyppejä. Tiedätkö muuten mitenkään ärsytetään koko vihollistiimiä? No. Otetaan tahmapomppia. My god, se on minisentri. Tahmapomppia ja sitten tämä Ullapoolan tukki ja sitten vaan lennetään koko kentän yli ja ilmestytään vihollisen vittu taakse ja lyö. Vittu! Se on vihollinen! Haha, se kuoli. Hei Heavy, älä mennä, sinä kuolet sinne. Oh, mikä joo. Sitten tulee Espy. Mitä tää tapahtuu? Ahaa. Peli jäätyi. No onneksi löysin edes iloisen onnenpuhaltimen. Sen parempaa kuin kriittinen blogistonaattori ja se, että mä olen tulessa. Ja tuossa on vielä spy! Voi jumalauta, ei ole hyvä tämä. Okei. Jos ne kerran haluaa blogistonaattori spyta, niin sitten pelataan blogistonaattori spyilla. Mitäköhän ihmettä tapahtuu täällä?
Mitäköhän... Katkesko puhelu jostain syystä? Joo, hyvin mielenkiintoisesti jotain ihmeellistä tapahtui. Joo. Sekaan täällä on se HP. Oletko sinä meidän puolulainen? Kyllä olen. Ei kun tuo Marsalkka. Mutta sitten se ei ollutkaan, koska ei se tappoi mut. Tämä ei nyt oikein kyllä lähde. No ei todellakaan lähde. Löysin ne myös tarvikelaatikon. Mikäs? Jos joku haluaa ihan ehdottomasti sen ostaa, niin myyn. No ei kuole. No toisen tän kuole. No hyvä. Täällä on aika paljon spaita täällä meidän puolella. Joo. Älä nyt tule senkin. Okei, no tulit sitten kuitenkin. Näin osukki hinkin. Hui hittolainen sentään. Perhana. Oho. Taas. Kellas tämmöstä sitten. Tää on hyvin epäkiva, kun välillä tää bukaa aivan mahdottomasti ja välillä tää sitten menee ku vettä vaan niin sanotusti. Joo, ES, joo. Juokset pakoon. Kuulostaa aika hyvälle. Joo. Siinä meni Scoutin ensimmäinen kevään ES. Tai kesän ensimmäinen ES. Mulla on muuten jos just... Ja vahingossa te... Oi hurja! Nyt on näissä paljon vihollisia. Mikä siinä on? Noni. Mistä on vihollisia? Nämä voi ihmetyttää, että minkä takia mun FPS on niin pieni. Haha, kuolihan se. Mä muuten nyt viimein löysin sen yhden. Mä tipuin. Minkä? Sain. Yes. En mä kyllä silti yhtään tiedä, onko se hyvä vai onko se ihan kökköjä. En mä tiedä, kun mä en oo ite juuri käyttänyt. Oho, melkein juuri tipuin. Joo, työtäkää te vaan sitä kärriä, mä lähden menee. Mä täällä sulle vilkuttelen vähän tälleen kivasti. Varo, sinne tulee spy. Niin muuten on ihan... Eikä kun... sä tapoitkin sen. Ehkä. Joo, mä tapoin. Jätkä käyttää Darwinin vaarakilpeä. Ei, juman kautta. Joo, mä käytin sitä siis siellä... yhdessä paikassa. Missä? Siis siellä keskiaikaservulla. Niin. Oi, jumma perkele, kun en osu. En osu. Ai is on fire. Toi heli ei kuole, vaikka ammuin sitä kriittisellä osumalla päähän. Noi. Ehkä on kriittinen pääosuma, kun kaikki pääosumat on kriittisiä. Noin. No kylläpäs täällä nyt on pyroja. On ne. Niiden tiimi on nyt päättänyt, että tänään pelataan pyroilla koko porukka.
Joo. Montako minisentriä tuolla on? Minua ammutaan. Missä on minisentriä? Jäin jumiin nurkkaan ja kaksi pyroa hyökkäsi. No tuolla on myös tota... näitä... tavallisia sentrejä. Ei oo mankaata. Mitäs mä tänne spawnasin? Huh. Noin. Joo. Ja kuten jos joku ei vielä arvannut, niin tällä videolla ei oikeastaan ole mitään tarkoitusta, että me vaan haluttiin pelata. Joo. Ja vielä siinä sivussa vähän kuvatakin. Niin. Saa vähän tätä DF-ääkin taas ulos. Missäs ne sentrit nyt oikein on? Erota pelaaja Artifarti 94. Okei. Okay. Mikäköhän vittu se on? Ota, mikäpä se nyt on? Nyt se tulee! Ei se nyt menny sitten. On kyllä heavy jossain. Mikäs? Oi voi voi. Mikäs spy se siihen tuli? Ampumaan. Niin muuten tulikin. Noin. Hurraa, mä hävisin. Haaks! Aha, niiltä kuolikin jo kaikki. Näin mä kuulin. Joo, no joo. Tää oli nyt tämmönen lyhyt jakso, en mennyt enempää jaksa kuvata, kun tää lagii niin paljon. Ei vaan jaksa. Ei vaan jaksa. Joo. Moi. Bing bang, walla walla bing bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah. Bing bang, walla walla bang bang. Do, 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 do.